Kuusamon matkailu pohjautuu puhtaaseen luontoon, kauniisiin maisemiin ja kuohuviin koskiin. Valitettavasti koko Kitkarukaa Oulankan alueella, aina Riisitunturilta Oulankan kansallispuistoon, on kaivospiirejä, varauksia ja valtauksia. En tiedä, tähän voi muuten tulla terereettiin. Ja tietenkin viime aikoina on puhuttanut tämä kaivostouhu ja nämäkin alueet on nyt kaivosyhtiöiden varauksessa ja taas heti tästä tuosta kansallispuiston rajasta lähtien on kaivosyhtiöiden varauksia. Koko Itä-Kuusamo, mutta sitten toinen yhtiö koko Pohjois-Kuusamo, Etelä-Salla, Pohjois-Posio, Kitkajärven, Kitkajoen valuma-alue, myös Kuusingin valuma-alue, Oulangan Savinan valuma-alue. Kaikki nämä on kaivosyhtiöiden hamuomia. Ja kyllä me ollaan sitä enemmistöllä täällä mieltä, niin kuin taloustutkimus Oyn Gallup-tutkimuskin osoittaa, ja YVA-lausunnot ja valtuuston tahtotila, että me ei haluta niitä hankkeita tänne. Ja kyllä se kaivoslaki pitää muuttaa, että tämä hullutus loppuu. Ja rauha palaa näille kankaille, mutta myös muualle. Kanjonin purussa kuohuvan Kitkajoen jyrävän jyrinä. Olkoon se taustamusiikki ja voimavara. Kansalaisaloite, kaivoslaki nyt voimalle, joka tuopi Suomeen oikeudenmukaisen kaivoslain niin ihmisille, yhteisöille kuin luonnolle.